Kesä on mennyt tosi hyvin, kiitos. Että ollut aika kiirettä. Kiire kostautui. Mä olin viime viikon kipeänä. 40 asteen kuumeessa ja anginassa. Mä muistin, mä joskus ollut varmaan joskus ala-asteet yli viimeksi anginassa. Että se oli mielenkiintoinen kokemus. Kyllä sitä on niinku reississä sanottu miettinyt kyllä niinku moneen kertaan. Ja itse asiassa viestittelin mun äidin kanssakin tekstiviestejä silleen, että miten hitossa niinku mun faijan kanssa kova tekee duunia ja näin. Mä mietin, että jotain varmaan niinku meidän suvun miesten niinku veressä virtaa jotain, en tiedä mitä mikin liikkuu ja aines osaa. Jää ihan mahtavaa ja mä itse asiassa ekaa kertaa ikinä Ilosaarassa. Mä en tiedä miten 30 ikävuoteen niinku saakka on onnistunut jotenkin niinku olen tulematta tänne, kun kaikki kaverit on hehkuttanut, että nämä on niin kuin Suomen parhaat festarit niin kuin meiningiltä ja jotenkin festarialueeltaan. Niin. Semmoinen niin kuin Woodstock-henkinen, silleen, vähän hipahtava ehkä jotenkin, vaikka on niin kuin silleen, Ilosaari rock ja kaikkea, mutta niin kuin jotenkin semmoinen, että vaan semmoinen niin kuin poikkeuksellisen niin kuin lunki, hyvä, rento meininki. Mä oon itse asiassa tosi vähän niin kuin käynyt silleen, muuten festareilla. Mä luulen, että varmaan joku niinku muinainen, joku ankkarock-tyyli joskus jossain Vantaalla. Kuulin Anssi Kelan niinku Mika Flyn BMW:t silloin, kun se niinku tuli se biisi. Varmaan joku tämmönen näin, jotain siinä on ollut siistiä. Ehkä on ollut just silloin jonkun yläasteen ihastuksen kanssa ja niin, niinku kuuntelemassa. Jotain ehkä tommoista. Mä jotenkin luulen, että semmonen jotenkin se, että tekee vaan oikeasti sydämestä sitä musiikkia ja koen niinku sille semmoisen ison velvollisuuden, että kun tehdään musiikkia ja taidetta, niin tuodaan jotain uutta eikä kierrätetä vanhaa sillä. Silleen mä dikkaan niinku Vauvoi biisistä, mä dikkaan siitä kohdasta, kun yleisöllä ollaan sen Saaran osion ja sit mä niinku tuplainen sitä yleisöä. Se on ollut niinku tän kesän semmonen, mulle semmonen hauska juttu, että mä dikkaan siitä tosi paljon. Mä venaan sitä kohtaa siinä biisissä ehkä eniten. Mä tilaan himaan pizzan ja pelaan koko päivän pleikkariin. Ei kovin seksikästä, mutta sen voi sanoa, että rentoutuu aivan varmasti. Arvoisa festarikansa, sydämeni pohjasta kiitän teitä, että jaksoitte tänään varmaan ihan maailmanlopun darrasta huolimatta niin könytä tuonne tähtitelppaan meikäläisen kanssa bailaamaan. En unohda sitä ikinä. Toivottavasti nähdään myös ensi kesänä. Pitäkää itse tänne huolta.